Jelppo meni. Älä hiuksis. Vittu nälä. Joni, sulla on vielä tossa toi oma bissi. Mä juon tänne, tää puoliksi kuvattaa. Vaattanut nyt vitu. Saa 200. Anna mennä. Sano kun palaa. Mene. Olen pahoillani. Incoming! Anna mennä. Et sä vittu vaan juo saatana ilman lattia. Tuossa on vielä vähän jäljellä. Joni, tuossa on vielä vähän jäljellä. Eikö yksi riittää? Koffi, vedä koffi pois. Vedä nyt pois. Ei sitä jätetä homehtumaan. Ei tätä pidä liian hyvin. Älä mennä liian hyväksi nyt. No. Woo! Cut. Cut!